vaimon käsikassaraksi ja mitä kaikkea hirveää siitä seuraakaan. Tällä alistetaan, alistetaan miestä. Miehiä on alistanut myös seuraava vieraani. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Kata Kärkkäin. Tervetuloa ja hienoa, kun pääsit paikalle. Kiitos. Et sä oikeesti ole alistanut miehiä, mutta paitsi mua. Mistä sä tiedät? Niin. Kertoo se kirja musta, mä oon se narsistinen hullu. Kukaan ei ole tajunnut tätä. Mä oon koko ajan odottanut, että sulta ilmestyy tällaisia Paris Hilton henkisiä niin kuin kotivideoita, joissa muun muassa alistetaan miehiä. Et mä elän sille toiveelle. Mutta joka tapauksessa tämä haastelu on hurja vaikea, koska on nyt siis tieteellisesti todistettu, että olet älykäs. Mun mielestä aletaan silleen aplodit, että Kata Kärkkäinen älykäs. Yleensä tässä ohjelmassa on vieraana todistetusti ainoastaan idiootteja. Mutta miltä se tuntuu, kun Ilta-Sanomat niin tällä viikolla katsoi sen näin suureksi uutiseksi? Ei se noin iso ollut siinä alun perin. Täytyy myöntää, että tätä on vielä vähän paisuteltu. Näin ne asiat tehdään kärpäsestä härkänen. Niin. Kohta se on tosi iso otsikko. Mutta se oli kuitenkin ihan kannessa, että sä olit läpäissyt älykkyystestin. Oliko se näin iso yllätys siitä Ilta-Sanomien päätoimittajalle? Niin, että voi olla loukkaus, että mitä onko tämä nyt niin ihmeellistä, että ei se nyt mulle ollut niin kauhean ihmeellistä. Tosin siinähän nyt hirveän kapealla sektorilla kamppaillaan, että mulla on aika hyvä semmoinen visuaalinen hahmotuskyky, niin mä nyt arvasin, että mä saatan olla vahva siinä lajissa, mutta on monia muita älykkyyden muotoja, missä mä oon aivan surkea. Plus, että mähän en mennyt sinne todistaa mitään, mä menin kutsuttuna ja siihen liittyy tämä asian julkaiseminen ja sitä on jonkun verran kritisoitu, että ei pitäisi mennä julkisuuteen kertoa mistään mensa jäsenyksistä, mutta jos ajatellaan nyt, miten paljon sontaa mä oon saanut oikeasti niin kuin niskaan ja miten paljon mua on vähätelty, niin kyllä mä mielestäni ansaitsin tämän yhden pienen niin kuin mensa jutun. Mutta siis kutsuttuja julkiksia näihin testauksiinhan oli valtavasti ja ainoastaan muutama uskaltautui paikalle ja sinä olit yksi heistä, niin oliko tässä nimenomaan taustalla tämä, mitä sä vähän sivustikin tuossa, että ehkä enemmän kuin jollain muilla, niin sulla oli sellaista näyttämisen tarvetta tai ainakin halusit näyttää tietyille tahoille, että... Mä olin niin tyhmä, että mä en oikeasti tajunnut heti, mihin mä pääni pistin. Mä oon yllytyshullu ja sitten kun yllytettiin, niin mä ajattelin, että no ei tässä nyt ole mitään menetettävääkään. Oikeastaan vasta kun mä menin sinne testiin, niin mä mietin vähän, että tässä ei ole mitään järkeä. Mutta mähän etukäteen kolumnissa jo sen mainitsin, että mä oon menossa. Eli jos mä en ole sitä rajaa ylittänyt, niin kyllä sekin olisi tullut julkisuuteen. Ja mä totesin, että ei mun itse tunto siitä horju. Mä olen ymmärtänyt, että tämä varsinainen älykkyystesti tehtiin sillä lailla, että nämä kaikki julkikset oli siis koottu tekemään sitä testiä. Ja sä olet kuitenkin lupautunut, että sä et saa kertoa, että ketkä siellä oli eniten hikoillut ja ketkä siellä jättänyt läpäisemättä tämä testi. Mä en muuten tiedä, että miten voi olla niin, että ei pääse läpi mensa testistä. Eikö sehän on niinku hassu, niin hassu? Sitten mä ymmärsin, kun tässä sanottiin, että läpäisi älykkyystesti, että onko se niin, että ei saa yhtään oikein. Niin sitten reputetaan ja joutuu uusimaan se tiedekunta tietysti niin kuin 2 kuukautta. Joo, eiköhän sitä voi reputtaa, että kaikkihan sieltä saa jonkun tuloksen. Mutta se tulos ei aina ole kovin mairitteleva. Esimerkiksi Niemisen siis mensatestin tulos on 32. Ottakaa lähikuva nyt meidän muusikosta. Mistä sä sen tiedät? Mulla on itselläni myös 11, koska eikö se ole vähän sama kuin niinku golfis tasoitus, että mitä pienempi, niin sitä parempi. Mä oon yrittänyt tiputtaa sitä koko ajan. Mutta minkälainen tämä testitilanne oli? Luulisin, että se on hirvittävän ahdistavaa sellaisessa, että istu alas ja nyt mietitään, että oot se fiksu. Se oli kidutusta. Mä juoksin vessassa kyllä pari kertaa ennen sitä. Ja... Kattomassa vastauksia sen vessapaperin. Ei ennen testiä, en mä tiedä mitä kysytään, mutta se oli ihan se normaali testi ja 1,5 tuntia. Ja sitten se kellotetaan tosi tarkkaan, että siinä on mitä 3-6 minuuttia, sieltä tulee aina 15-20 kysymystä. Ja aluksi on tosi helppoja, mutta sitten ne lähtee aika nopeasti vaikeutumaan. Kyllä se on hirveätä, kun sä yrität keskittyä olla huolinen, sulla on toinen paperi, mihin pitää kirjoittaa vastauksia, että sä saat ne oikeille riville ja se vaatii niinku... tarkkuutta ja huolellisuutta. Mutta totta kai tiedetään, että sä olet kenties ehkä normaalia kansalaista hieman rohkeampi, kuten on jo monessa yhteydessä osoitettu, niin eikö se kuitenkin hirveän pelottavaa mennä se testi, niin siinä mielessä, että ikään kuin jos siitä saa huonon tuloksen, niin luulisin, että sen jälkeen on tosi vaikea niin kuin olla äänessä enää yhdessäkään keskustelussa, että kun kaverit rupeaa keskustelemaan niin kuin Venäjän politiikasta, tulee sen ajatus, että ehkä on parempi, että mä oon ihan hiljaa. Niin, 60 älykkyysmäärällä kannattaa olla hiljaa. Niin, mutta eihän niitä huonoja tuloksia niitä julkistettu, niin. Eikä kukaan tiedä. Mutta olitko itse varma siitä, että tulos tulee olemaan hyvä? No mä oletin, että mä saatan päästä lähelle sitä rajaa. Mutta en tietenkään, siis kyllä se on yllätys, että meni läpi. Mutta musta on hassu, että tähän suhtaudutaan niin kriittisesti. Ensinnäkin on sanottu, että se on hyvin kapea sektori. Ja mulla on monia suuria puutteita ja koen, että monet ihmiset on paljon älykkäämpiä. Mutta ei esimerkiksi sitä, että joku mittauttaa pitkä.
Muun muassa sinä olet erittäin nokkela. Joo, kiitti, niin. Kiitti. Mutta se, että jos joku mittauttaa esimerkiksi pituushypyn, eihän sitä kukaan kritisoi, jos sitä kehuu, että hei, mä hyppäsin niin ja niin paljon pituutta ja pääset jonkun karsintarajan yli, tai jos urheilta mitataan hapenottokykyä tai lihasvoimaa tai kuntoa. Että no, se on vain yksi ominaisuus. Mutta tätä testiä on kritisoitu myös siitä, että se nimenomaan itse asiassa suosii miehiä ja tällaista matemaattis-loogista tapaa ajatella, niin tässä hyvin feminiinisessä keskusteluohjelmassa me suosimme tällaista niin kuin tunneälyä. Ikään kuin tunteiden kautta ajattelua. Ja haluankin toivottaa sinut nyt tervetulleeksi jo legendaariseen Hyttösen tunneälytestiin. Tervetuloa. Eli tässä kiitoksia näistä valtavista aplodeista, jotka studio-ohjaajamme aseella uhaten sai teistä puristettua. Kenties tauolla tarjoamme lisää alkoholijuomia. Katsotaan, mitä tapahtuu. Mutta tässä testissä joka tapauksessa testataan sinun kykyäsi muun muassa empaattiseen ajatteluun, että kuinka hyvin pystyt näkemään, mitä toinen ihminen tarvitsee tai haluaa ja asettua hänen asemaansa. Mähän sanoin just alussa, että mä oon se narsisti. Ei mulla ole mitään empatiaa. Okay, keskustellaan tästä narsismista hetken kuluttua, mutta katsotaan, voi olla, että saat tästä yllättävän hyvät pisteet. Otetaan ihan tämmöinen nopea, tämä menee samalla lailla, että tämä vaikeutuu. Niin ensin meillä on tällainen rakastunut nuori pari. Sitten tilanne kehittyy siihen suuntaan, että he ovat autossa, aurinko paistaa, autossa ei ole ilmastointia, eksytään, niin mitä luulet, että tästä seuraa? No, sitten on niin kuuma, että ne vähentää vaatteita ja 9 kuukauden päästä tulee perheen lisäystä. Ei, valitettavasti tästä seuraa avioero. Kuten kaikki Opel Corsassa Rivieralla matkustaneet hyvin tietävät. Sitten menemme hieman vaikeampaan tehtävään. Tässä on, nyt päästään siihen narsismiin. Tässä on tällainen hieman akkamainen televisiojuontaja, kenties talk show -juontaja, aika naurettavissa vaatteissa. Sitten hän törmää kadulla tällaiseen rampaan, joka on kärsinyt elämässään. Mitä luulet, että näiden kahden törmäämistä seuraa? No, hetken aikaa varmaan se talk show -juontaja kokee suurta ylemmyyden tunnetta. Mutta sitten sillä omatunto ehkä alkaa kolkuttaa ja sitten päättääkin, että se lopettaa kaikki televisiossa häsläämisen ja uhraa elämänsä vähempiosasten auttamiseen. No, tämä olisi tietysti kaunis ajatus, mutta aivan näin tässä ei kuitenkaan käy nimittäin. Televisiojuontaja kertoo mauttoman alapäävitsin, siitä rampa häkeltyy ja sen jälkeen TV-juontaja varastaa hänen rahansa. Ja sitten mennään kaikkein vaikeimpaan testiin. Tällä ei ole mitään tekemistä, tämä on täysin hypoteettinen tilanne, mitään tekemistä todellisuuden kanssa. Tässä on tällainen moottoripyörää ajava niin sanottu makhomies sekä hänen prinsessa kauneuden alalla ansioitunut tyttöystävänsä, ehkä jopa vaimonsa. Kuitenkin tilanne on niin monimutkainen, että kauneuden alalla ansioitunut vaimo työskentelee tällaisen valtiomiehen kanssa, jolla on myös hieman akkamaisia piirteitä. Miten luulet, että tästä kolmiodraamasta seuraa? Mä luulen, että tämä liittyy muuhun, mutta ei tämä mene. Julkinen farssi ja varmaan yksityinen perheriita. No, tässä on itse asiassa kaunis loppu, nimittäin makhomies ja akkamainen mies löytävät toisensa. Ja surullinen kohtalo on ainoastaan prinsessalla, joka jää yksin. Oho. Joka tapauksessa sait 0 pistettä tästä testistä. Kata Kärkkäinen. Se on selvästi tällainen hyvin matemaattis-loginen niin mielipa ajatella. Mutta mennään sitten taiteellisiin puoliin. Sinulta ilmestyi 3. romaani Jumalasta seuraava. Ja vaikka nimestä voisi päätellä, niin se ei kuitenkaan kerro Maria Guzzeninasta tämä romaani, vaan itse asiassa jostain aivan muusta henkilöstä, ei edes kirjan päähenkilöstä, vaan ilmeisesti hänen lähipiiristään. Minkälainen on tämä narsismin tarina tässä kirjassa? Niin, se kertoo naisesta ja siitä oikeastaan, että miksi hän jää kiinni tällaisen persoonallisuushäiriöisen miehen kanssa siihen ihmissuhteeseen. Ja mä uskon, että tämmöisestä suhteesta voi seurata paljon hyvääkin, eli ihmiset hakeutuu semmoisiin suhteisiin, jotka peilaa jotain heidän piiloteltuja, torjuttuja asioita, ja semmoinen suhde voi olla myös eheyttävä. Tosin aika paljon on nähty viime aikana uutisissa aika järkyttäviä tilanteita, missä on poltettu perheenjäseniä ja muita, että kyllä mä myös ymmärrän heitä, jotka jää sitten sellaiseen suhteeseen, vaikka en usko tähän uhriajatteluun sinänsä. Tämä on törkeää tunkeutua siis Jussi Parviaisen omimmalle alueelle, eli tähän narsismin maailmaan, niin miten sä kehtasit tehdä tämän? Oletko itse narsisti, siis semmoinen narsisti, joka tiedostaa sen ja myöntää sen ja nauttii siitä? Kyllä minussa on paljon narsistisia piirteitä. Mä uskon, että jokainen ihminen on jollain tasolla vammautunut narsistisesti jossain vaiheessa lapsuudessa. Ja siitä voi syntyä sitten joko taas itsekästä käyttäytymistä ja muita alistavaa.
tunnekylmää käytöstä, tai sitten mikä on niin kuin narsistin vastakappale, on sitten tämmöinen alistuva, ja joka ehkä ei ota hirveästi vastuuta elämästä ja lähes riippuvainen. Ja kaikissa meissä on niin kuin jonkun verran näitä piirteitä, mutta... No mun on itse hirveän vaikea ymmärtää tuollaista narsistista niin kuin tapaa ajatella tai toimia. Mutta kävikö tässä nyt kaikkien yllätykseksi niin, että kuvataiteilijasta, laulajasta ja vaikka mistä Kata Kärkkäistä tuli loppujen lopuksi aikuisena kirjailija, eli isona. Kävikö tässä nyt, voidaanko lopullisesti sanoa, että tämä on se polku, jolla ollaan? Kyllä mä oon niin tyytyväinen tähän uusimpaan kirjaan. Mä nyt saan kehu, kun sä et kehu sitä ollenkaan. Mä esitän sitten hetken kuluttua viiltävän kriittisen arvion. Niin kyllä mä koko ajan oon innostuneempi kirjoittamisesta. Ja kyllä mä luulen, että se tulee olemaan se mun vakituinen duuni, jos mä vaan saan taas uuden kustannussopimuksen. Että siitähän se riippuu. Hei, jos et saa sitä, niin soita mulle, mä hoidan se. Ihan tosi, jee. Tää on ihan yksi puhelu vaan. Hei, ostakaa hyvät naiset ja herrat, Kata Kärkkäisen uusin kirjan Jumalasta seuraava. Kiitoksia tästä vierailusta hetken kuluttua, Sedu Koskinen. Kiitos.